Pekka tässä, morjesta. Ja viimeksi me katteltiin, kuinka kaksoisheluri-swingissä toi vartalo toimii, eli kuinka se maila menee ton rintakahvan ympäri tossa, kutoilee molempiin suuntiin ja kuinka sitä voi harjoitella. Niin sitä voi sieltä katella tarkemmin, mutta nyt tällä kertaa olisi sitten tarkoitus katsoa, kuinka se kakkosheiluri toimii, eli nämä ranteet ja kuinka sitä voisi harjoitella. Niin, yksi tapa nyt on ihan tämmöinen sitten ottaa vaikka yksinkertainen, jos ei ole tämmöistä valtavaa hienoa autotallia, golf-laboratoriota niin kuin meikäläisellä, niin ottaa tämmöinen vasara, että jos on vähän ahtaammat tilat, niin tällä voi harjoitella sitä ja kuvitella, että jos naulaisi jotain, niin sitten kun se menee läpi se, josta kun sä lyöt sitä naulaa, niin se vasaran painohan vapauttaa sen. Eli se tekee ranteeseen tämmöisen liikkeen. Ja sama vasemmalla kädellä sitten. Se on yksi tapa. Ja siinä käytetään se vasaran paino vapauttaa niin kuin kädet ja sinut. Eli se tavallaan, jos mä ankkuroin sen tällä oikealla jalalla sen vapautuksen, ja tämä vasara putoo täältä, niin se tulee täältä, sitten se käsi kiertyy, eli vapauttaa ranteen, ja sitten se vasaran liikevoima vetää vielä minutkin ylös. Eli liikevoimalaki, eli jos mä täältä korkealta sen pudotan, niin sitten se liikevoimalain mukaan pitää mennä toisella puolella yhtä pitkälle. Ja se on täällä näin. Ja mä tunsin sen, kuinka se kiertyi noin ympäri. Sitä voi myös hakea samaa tunnetta tällä mailalla, että ottaa täältä tyvestä kiinni varresta ja sitten vähän niin kuin ikään kuin miakkailis. Se on yksi semmoinen tapa, millä sitä voi vähän tapailla sitä, harjoitella sitä liikettä, saa vähän niin kuin tuntumaa siihen. Ja sitten semmoinen yksi hauska tapa on ottaa ihan hyppynaru. Ja tällä hakee, eli mä pyöritän tätä. Eli tällä haetaan sitä ranteen liikettä. Tässä on sitä ihan samaa liikettä. Ja sitten katsotaan sitä vielä tuossa golflyönnissä. Eli sitäkin voi sitten harjoitella ensin näin vaikka ihan pienillä swingeillä. Yhdellä kädellä ottaa tuosta vähän alempaa kiinni. Eli se ykkönen vie taakse rintakahvan ympäri. Se heijataan ja sitten kakkonen latautuu. Ja sitten ankkuroitu vapautus. Ja antaa painovoiman tehdä se työ. Ihan tämmöisillä rauhallisilla. Eli se olisi tossa sitten, kun ottaa toisen käden mukaan. Ja sama sitten vaikka vasemmalla kädellä. Täällä on sitten ihan sama peilikulma. Se on niinku se perusswing. Ja sitten siihen vaan laitetaan swingin eteen pallo tietysti. Ja lyödään kohteeseen. Heijataan ja annetaan pudota ja vapautua. Kutakuinkin noin. Eli se olisi semmoinen perusajatus siitä. Ja ensi kerralla me voitaisiin sitten katsoa vähän noita eri mailoja ja mistä se rytmi oikeastaan niin kuin muodostuu tarkemmin. Niin palaillaanpa siihen ensi kerralla.